Onko se täällä Minecraftissa vielä vai oliko se Minecraftissa edes? Joo, hei. Oota hetki. Tuossa takana. Hei. Mä Mä aloitin Minecraftin sit hetki sitten, mä en oo mikään hyvä. Mä aloitin joku viikko 2 sitten. Mäkään oo mikään hyvä, kun mä en oo pelannut paljon, mutta mä oon aloittanut jo aikoissa. Joo, mutta mennäänkö pelaa vaikka tätä OP Skywarsia? Onko? Täällä. Mitä siinä mä otan, että he aloitti PvP. Voiko se vähän sanoa tää OP Skywarsin ideaa? Mä en oikein oo ennen pelannut näitä servereitä. Mä oon vaan pelannut näitä survival-servereitä hetken. Tän idea on, oot sä tää samassa missä mä oon? Joo, mä näen sut. Niin tän idea on, että tää on niinku normi Skywars. Se on varmaan tiedät Skyblogin. Joo. Niin semmoinen, mut sun pitää tappaa kaikki muut. Okay. Ja tässä on paljon parempaa kamaa kuin normi Skywars. Joo, mennäänkö nyt peliin? N, Y, T, nyt. Mä en oo ennen ikin pelannut mitään tällaista tappamispeliä. Niin kuin Minecraftissa. Ei mä näe. Missä se? Siellä. Moi. Apua. Joo, varmaan. Enderpearna. Joo, mä sain skinni sen takia, kun joku mun kaveri pelaa, niin se vaan sanoi, että mun kannattaa ostaa tätä Minecraftia. Niin sit se vaan opetteli ottaa mun skinni, mutta ei se oo mitään erikoista opettanut. Kun ei se itsekään pelaa niin PvP. Mä haluaisin vaan testata tätä. Mulla on tää suojaus. 1 timantti. Nää kaikki armorit. Onko mä en vielä tiedä. Kun mä en oo avannut vielä tätä Pikachusta. Joo, mä sain povi. Mä laitan tois. Miksi ollaan jo tällainen ihan pikkusaari tässä? En mä tiedä. Onko se jonkun toisen saari? Varmaan. Hei, perse! Onneksi tässä Mutta ei pitäisi alkaa ainakaan. Ei tässä tätä lasijuttua. Ui. Miksi yksi on saanut olla se keskisaariossa paljon enemmän chestejä ja se on vaan paljon isompi? Ei, se on päässyt jo sinne ja mä tipuin. Oota, mä tuun katsomaan missä oot. Joo, miksi se... se on niinku... Miksi keskisaarilla kannattaa mennä? Siksi, koska siellä on enemmän noita chestejä, niin sieltä saa enemmän kamaa. Ai. Mä sitten voin kertoa, jos sun niskaa tulee, kun mä oon tää spectator. Mikä sen tehtävä on? Pitääkö senkin tappaa muita? Ei, kun se on vaan täällä niinku survival, mutta se voi lentää. Mä kuolin. Mä huomaan. Mennään tästä takaisin spawnille. Voidaanko mennä uuteen peliin vielä? Mä haluaisin vähän opetella tätä. Okay. Mene sit rautaudesta. Eikä sulla on kädessä. Joo, mä oon jo tän. Mä huomasin, että siinä luki lähde pois tai mitä siinä lukikaan. Okay. N, Y. Oota, ei vielä. Missä se tuolla? Joo. Oota. Joo, eli siis... Saanko mä nyt täältä chestistä otettua kitin vai? Kun tässä lukee kit selector. Tai selector. Joo. Meille joku vaan ritari. Joo. Eli ja tässä on soppa. Tässä pitää vetää soppaa, että saa helppeä. Oot se valmis? Joo, mennään. Nyt! Mennäänkö se johonkin 1 vai 1? Oot se täällä? Olen, mutta mä en tiedä missä oot. No. Mä näin jonkun tyypi. Mä en tiedä mitä mä tapasin. Mä yritän tappaa sitä. Joo. Mä en oikein hyvä käyttää tätä soppaa. En mäkään. Koska mä en oo hirveesti pelannut. Hei, mä taidan nähdä sut. Jei, Allu! Mä tuun täältä auttaa! Mä kuolin. Voidaanko se... Tässä mä vahingossa otin tää... roihukeppi tai tän. Niin siinä luki joku, että voi haastaa jonkun. Otetaan sellainen haasta. Ota. Ui vitsi. Me haastettiin toisemme. Voidaanko se tätä nälkää vielä yksi systeemi niin hyvin? Mähän klikkasin sitä. Niin me ollaan nyt täällä. Noniin.
Eli nyt Jätkä on siellä. Jätkä on siellä. Jätkähän on. Ollutko? Hei, miten jätkä? Okei, mä unohdin syödä tätä soppaa. Voidaanko ottaa uusi? Onko mäkin unohdin syödä sitä soppaa? Vois tällä kertaa vetää. Mä vois sitäkin. Mulla on 2 kuolemaa, paljon sulla? Onko se Deata muutenkin trollannut sitä sua? Ei. Onko sua ketään muu ikinä? En mä tiedä, ei ainakaan mun tuttuja. Saakeli, tää on niin vaikeeta, kun Mutta yksi juttu. Sä voitit mut taas. Enhän voittanut. Etkö? Eikö voitin? Mennä vielä yhtään. Okay. En mä toista halua. Ei mitä hittoa toi jätkä tekee. Tunnet? Yksi juttu. No, Huomasitko sä, kun mä palasin sekaisin huonosti? niin. Oikeesti mä oon trollannut sua koko ajan. Oikeesti mä oon pelannut minne aika kauankin. Ja mä oon oikeesti näin hyvä. Tuu sieltä. mitä? Mä voin yrittää ottaa sut pois sieltä. Joo, tosi hyvin sä autatkin. No joo, mä tapasin, etteikö mennä uuteen. Mä niin mennä uuteen. Et mä oon koko ajan trollannut sua. Oikeesti mä oon näin hyvä. Nyt mä voisin ottaa täysillä. Okei. Ui. Ja mä oon ottanut muuten... Mä unohdin sanoa, että mä oon ottanut tän rekordille. Sä pääset nyt YouTubeen. No mikä sun kanava? Mä voin linkata se sul pian, mut nyt otetaan kunnolla yksi väiksi. Nyt mä päivän vetä täysille. Noin, mä voitin. Joo, mut mä lopetan tätä video tähän. Eli joo, mä nyt teen ensimmäisen trollivideon tässä. Sanokaa mitä piditte tästä ja... Joo, nähdään ensi videoparissa, moro.